iltaa. Laitapas tähän iltaan tämmönen pientä pilikkipäällitystä. Ja tässäpä on nyt näitä lähettäen tasapainoja sitten. Tässäpäs on näitä tasapainojuttuja, elikkä siinä on semmonen. Tuon näköinen kaveri ensimmäisenä. Tuolla koetellaan ensi kerralla. Tuomosilla. Sitten koetellaan. Tuomosilla. Tuomosilla. Ja sitten koetellaan. Tuomosilla. Sitten on näitä entisiä tässä. Tämähän on yksi, mikä mulla oli tämän näköinen. Ne ei tuokka pahaa. Ja sitten on tämä. Siinä pitää sitten... Siinähän on siinä se yksi kohta siinä nyt, missä minä olen ollut se kaasikko, niin siitä siihen keskemmälle, niin siinä on joku syvännekulma, niin siellä sitä isoa ahventa on, että siellähän on yksi ukko, niin paljonko se on? Kilo 200 grammaa on ollut isommin, mikä sitä on suotu. Sitten on repinyt siimat katki. Muutaman kerran joku. Niin lähtee siitä. Jokuhan sanoi just sitä kaikuluottonta, että sehän on hyvä. Sehän kaikuluottohan on hyvä siinä, mutta kun raskis nyt semmosen sijoittu, niin ne näkis kaikki. Mutta toisaalta se on mielenkiintoista, kun sinä itse ne sieltä etit. Tasapainolla lähdetään sieltä koettelemaan ja semmoista tämmöistä liikettä välillä nostellaan nuin ja tämäkin oli 8 euroa ajatelkin tämän tasapainon hinta, mutta tämä hinta on vittu 8 euroa, aika kallis oli se, no ei, olikohan se tuo, oli se tuokki jonkun euro ja tuo. Mutta semmoista pientä pilkkipäivitystä tähän. Otettapas tähän vielä ilta sitten perilläni puuhakua. Ei hätää. Minulla on hyvät katsojat valaistus täällä. Ottakaa hetki. Nyt! Johan ruppaa näkemään. Satana. Onpas täällä ihmiset pimeitä. Ei hätää. Täällä on poruitti. Valoa kansalle. Poruitti. 5/5. Poruitti. Poruitti. Nyt osta sinä poruitti. 12. 18. Eiku vittu montako dollaria. Poruitti. Ihan sama montako dollaria. Mutta poruittilla näkee. Poruitti. Osta sinäkin. Poruitti. Poruitti. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tältä tähän!